Olipa kerran laakso ja ikuinen kesä. Kesä, joka ei ala aamusta eikä pääty iltaan. Sellainen kesä, joka kastelee teepaidan hiellä, mutta ei tarjoa raikasta vettä tai varjoisaa päärynäpuuta, jonka alle nukahtaa. Tätä kesä oli jatkunut 15 vuotta, ja Laaksossa asuttiin enää silmät hieman raollaan. Laakson asukkaat, jotka olivat joskus vielä riemuineet, tanssineet elämän vietävinä, kyhyttivät nyt kaikki päivät paksujen seinien suojassa. He linnoittautuivat koteihinsa, lamaantuivat kuumuudesta ja piiloutuivat parhaansa mukaan. Jokaisella oli omat keinonsa karkoittaa ikuinen kesä, mutta loppujen lopuksi mikään ei onnistunut. Eräänä päivänä tähdet tippuivat, yksi toisensa jälkeen rätisten maahan, jättäen taivaalle uuden muodon, pelkän ammottavan pimeyden. Kansa meni täysin sekaisin. Pilkkopimeässä liikkuminen aiheutti jatkuvasti kompasteluja. Kenkiä meni pilalle, neniä murtui asfalttiin. Kukaan ei uskaltanut enää liikahtaakaan, ettei vain säikäyttäisi toista. Hiljainen kaos oli vienyt viimeisetkin elämän rippeet, joita Laaksosta vielä kerätä saattoi. Mutta eräänä yönä, tai päivänä, tai aamuna, joku löysi pistokkeen, ja pieni valo saatiin takaisin Laaksoon. En muistanut maatamme näin lohduttomana, kuului ensimmäiset sanat lampun alta. Ja totta tosiaan, Laakso oli päässyt nahistumaan pahasti. Ummehtuneita roskakasoja, tahmeita tulppaaneja ja muovipullojen rippeitä lojui ennen vihreillä nurmilla. Ruoho oli karheaa ja keltaista. Vuosien kesä oli tehnyt tuhojaan. Kuolema oli kerännyt satonsa ja jättänyt jälkeen vain alastoman maan, täynnä sairaita rikkaruohoja. Hetken helpotus oli tiessään. Ei kulunut aikaakaan, kun suuret mädät kasat lähtivät liikkeelle ja pian koko Laakso oli tahman peitossa. Asukkaat jämähtivät jälleen, tällä kertaa ilman minkäänlaista mahdollisuutta karata. Tahma kuorrutti jalat nilkkoihin asti ja lukitsi ne paikoilleen. Oranssi valo kajasti vielä hieman kukkulan takaa, mutta paluuta sen lämpöön ei ollut. Loputon päivä ja loputon yö. Nytkö vielä loputon tahma? Eräs asukas tunsi raivon kohisevan suonissaan ja vatsassa kiehui vihankeitto. Hän katsoi ympärille jumittautuneita rakkaita naapureitaan ja päätti toimia. Asukas kumoutui tahmaan. Hän sulki silmänsä ja antoi jalkojen romahtaa allaan. Ympäriltä tulevat kohahdukset tuskin kuuluivat enää. Tahma oli ehtinyt jo korvakäytäviin saakka. Hän hengitti syvään, rentoutui ja upposi. Tahma levisi selkäpuolelta vatsalle, kuorruttaen lopulta asukkaan kasvot. Hetken se tuntui päässeen sydämeen saakka ja happi loppui. Mutta uppoaminen kuitenkin jatkui. Asukas lävisti maapallon kerros kerrokselta. Hän matkasi läpi sulan laavan ja haudattujen salaisuuksien. Hetken ei ollut mitään, ja sitten kaikki oli ensimmäistä kertaa. Asukas oli ytimessä. Ydin oli kaikkeus, täynnä honteloita koivuja ja sammaleisia kiviä. Kaikkeus lauloi. Laulu oli kuin kukkaan puhinnut helmi, lautaselinen tuoreita mansikoita tai metsässä nukkuva kauris, mutta vatsaa kipristävän surullinen. Se oli tarina eksyneestä väestä, heistä joiden kartta katosi kesken matkan, heistä jotka eivät osanneet muuta kuin odottaa yötä, päivää tai tähdenlentoa. Asukas itki vuolaasti, kunnes lopetti.
Lopetti ja alkoi nauraa, kun ne sitkitti taas ja nauratti myös. Kyyneleet ja räkä kilpailivat keskenään ja kaikkeuskin tirskahteli. Ja silloin, niin kuin nytkin, niin kuin on aina ollut ja tulee aina olemaan, kaikki oli läpinäkyvää. Ja siinä hetkessä asukas kadotti kohdat, joissa hän loppui ja kaikkeus alkoi. Hän nosti pienen päänsä ja hymyili loputonta hymyä. Eksyneet tanssivat puiden lomassa ja tähdet kimmelsivät taivaalla.